Hei! Olen tehnyt ostoksia Siberian Wellness e-shopissa. Ja minun tässä pussissa on 3 tämmöistä magnesium-vitamiinia, ravintolisia. Erityisesti magnesium tärkeä naisille, meidän hermostolle, lihaskrampia vasten ja laadukas uni. Stressitilassa magnesium imeytyy eniten. Sitten me tarvitaan tosi paljon magnesiumia. Vieläkin olen ostanut Sylharvital 4. Tämä on maksasolujen suoja. Verisuonet kiertää maksan läpi. Maksa puhdistaa veren, joka menee sydämelle toksiineista, viruksista, lääkeaineista. Ahkera maksa ääneton. Silloin kun syöpä iskee, silloin vain kivut ilmentyvät. Ja Kajaanin ja Suomen korkeuksilla asuville tärkein ravintolissa vitamin D3. Miksi Siberian Wellness D-vitamiini? Parhaiten imeytyy D-vitamiini rasvaisen ruoan kanssa. Tämän takia ravintolissa liotettu erittäin puhtaassa MCT-öljyssä ja varustettu pipettillä, helppo annostella. Ja tytölle ja itselleni olin ostanut tämmöisen kosteutettuan vartalovoiden, tuore viikuna ja mehukas mandariini. Jos ensimmäisen kerran ostaa nettikaupasta, saapi ilmaiseksi toimituksen, mutta normaalisti on 150 € edestä pitäisi ostaa tuotteita, että toimitus olisi ilmainen. Kiitos!